No niin, se olisi taas maanantai-videon aika. Meinasin olla, etten keksi mitään aihetta tälle päivälle, mutta sit mä keksin, että mä kerron teille mun uudesta rakennusprojektista, mikä käynnistyy keskiviikkona, kunhan nyt on saanut vähän rahaa tilille. Niin semmonen pieni rakennusprojekti tuohon sängyn ympärille olisi tekeillä, että siihen tulee aurausviittoja ja sitten siihen tulee alumiinifoliota ja sitten siihen kuuluu myös JBLn kaiutin, joten voitte pohtia, mitä hittoa mä meinaan tehdä.